No niin, Aatu, ole kiinni. Kärsä. Tulee päin. Nyt oli puhtia vedossa, hei. Säästelit sä. Ai niin, Esa maali, että pystyy vähän Säästelit tänne asti. Sut on erotettu nyt. Joku maali. En mä voi omaa jättää maali. Mitä vittua? Mitä vittua? Fudis on niille fiksuille. Tää on tällaista, ei tuu pois. Juu. Ei kannata juoda sitä alkoholia. Saanko mä teitä kyydisin? Juu, saat. Mihinhän mä menisin? Sillä kenkiä. Emme saa Kokkolaa ainakaan viedä. Ei, mutta mä vaan ajattelin, että jossain munkin pitää viettää aikaa. Eikö formi maksaa? Ei oo. Eihän voi Vapaa teki viime vuoden rankkarissa vapaa. Siinä on 2 poppua. Mies oli tuolla jo saatana. Ei sä oot torjunut jo 2. No mitä mä yritin, eikö se täällä ilman kenkiä? Aika hyviä oot torjunut. Meni se harjoitusvedon veri kyllä hyvin. Keskenen vaan. Sen jälkeen Kengät jalassa. Yli! Aika hyvät kierteet. Mitä mä sanoin? Tänään on ihan jäässä. Aivan jäätävää ennustaa.